Moikka! Tervetuloa Nokian kehoon. Ollaan kehon tiellä. Täällä meillä on kaksikerroksinen pieni kerrostalo, tiilitalo ja hyvin paljon remontoitu. Tämä oma piha, tämä on aivan loistava, sitä riittää tuossa. Ollaan ekassa kerroksessa ja talossahan on vain kaksi kerrosta. Aivan ihana remontoitu koti. Kivoja yksityiskohtia, kuten nämä ikkunat täällä päädyssä. Ja parvekehän oli lasitettu. Tämä keittiö on vallan ihana. Kodinkoneet on uusittu muutama vuosi sitten. Tuo jääkaappi, pakastin, viilekaappiyhdistelmä, aivan mahtava. Riittää paljon kaappitilaa ja myös sitten ruokapöydälle. Tuo kulma myös on tosi sympaattinen tuolla. Kivasti remontoitu koti, sormipaneeleita, valtava vaatehuone ja sitten katsotaanko me kylppäri. Taloyhtiössä on tehty remontit aika kattavasti, putkiremontit kyllä, juu. Sitten on lämmitysjärjestelmä, tässä on nyt öljy vaihdettu pilpiksi. Makuuhuoneita on kaksi, tässä on sitten näkymä tuohon kehon omakotitaloalueelle. Ja sitten kaapistoja on myös eteisessä molemmissa makkareissa ja ne toki kuuluu kauppaan. Sitten autopaikka on tässä huoneiston edessä, kuuluu siis asunnolle. Ja seutuhan on tosi kiva. Tässähän on Pyhäjärvelle siis 100 metriä. Siellä on upeat ulkoilureitit ja tämä luonto ja rauhallinen omakotitalo. Tämä on aivan mahtava. Tervetuloa tutustumaan.